Tervetuloa johtamisen joulukalenteriin vuonna 2023. Mä haluan kutsua sut kohtaamisen, kasvun ja kukoistuksen joulumatkaan. Mun nimi on Tarja Turtio-Annan Olli. Mä oon psykologi ja teen työtä näiden teemojen parissa kaiken aikaa. Olen toivonut jo linkkarissa, että jos sulla on jotakin toiveita, niin lähetä. Ja olen muutaman saanutkin, mistä olen kiitollinen. Ja tässä pitkin matkaa voit kommentoida, ottaa yhteyttä. Mä tosi mielellään keskustelen näistä ja autan teitä eteenpäin. Mun kalenteri on tarkoitettu johtajille, myös johtamisesta kiinnostuneille ja sitten myös ihan työyhteisössä oleville ihmisille. Mä uskon, että kaikki saatte tästä. Me lähdetään liikkeelle sinusta tai minusta, mutta meistä yksilöistä. Ja sen jälkeen me mennään teemallisesti minä suhteessa muihin. Ja sitten viimeisenä teemana, isona kattoteemana on me yhteisönä. Mitä yhteisö tarvitsee, että se voi kukoistaa ja kasvaa ja kohdata paremmin. Tervetuloa matkaan! Lähdetään kohti joulua.